2-0. Kaikki kuvat kilpailu 2020 on täällä. Shakalakka pojoi. Olipa törkeen tiukka härvellys. No älä kuule Empu mitään muuta sano, nimittäin nyt mennään eikä meina. Hetkinen. Mitä nyt? Patse. Nyt tässä on jotain. Kaikki ei ole niin kuin ennen. Ei niin. Eikä mekään edes olla studiossa. Mehän ollaan luonnon keskellä. Koska me ollaan osa sitä. Ihan niin kuin sinäkin. Ja se on hyvä muistaa. Siinä missä kaikki kuvakisassa on tänäkin vuonna aivan käsittämättömän kovan kaliberin tuomaristo. Ja aivan törkeen buenot palkinnot. Niin jotain merkittävää on tapahtumassa. Huomaat sä? Ai huomaanko? Eihän siltä ole voinut välttyä. Täällä on selvästi muutosta ilmassa. Kaikki kuvakilpailun teemana on tänä vuonna ympäristö. Kisan pääyhteistyökumppaneina toimivat Sitra ja ympäristöjärjestö WWF. Viime vuosikymmeninä ympäristö on muuttunut huolestuttavalla tavalla. Ilmasto lämpenee ja luonnon monimuotoisuus köyhtyy. Mitä ajatuksia se sussa herättää? Ja millaisia muutoksia sä haluaisit nähdä? Hei, tsekkaa meidän erillinen teemavideo, jossa me kerrotaan tästä aiheesta vähän lisää. Ja sit, tee leffa, joka jollain tavalla käsittelee tätä ympäristöteemaa. 8-15-vuotiaille on 5 pääsarjaa. Fiktio, dokkari, musavideo, harrastevideo ja animaatio. Ja 16-19-vuotiaille on oma nuorisosarja. Nyt ei sit muuta kuin harmaat aivosolut sykkyrälle. Tehkää jotain sellaista, mitä ei olla ennen nähty. Jotain omaa. Jotain päräyttävää. Jotain ältsin superikäheetä. Tai uivan asiallista. Ihan miltä itsestä tuntuu. Ja kaikki huipentuu toukokuussa. Kaikki kuvaa gaalaa.